tunnettua iltaa teille kaikille Järviradion kuuntelijat. Tämä on Kirje Suomelle -ohjelmanne, jonka tarjoaa teille Kristillinen seurakunta, Parannuksen teon ja Pyhyyden palvelustyö. Lisätietoa löydät nettisivuilta jeesusontulossa.fi. Kallisarvoisat kuuntelijat, nimeni on pastori Anna Anttila ja tuon tämän ohjelman teille, koska se, mitä tapahtuu juuri nyt Kristuksen seurakunnassa, on niin suurta ja haluaisimme Suomen myös olevan mukana tässä valtavassa Jumalan liikehdinnässä. Olemme juuri palanneet Keniasta takaisin Suomeen, jossa osallistuimme kansainväliseen kristillisen Raamattu-yliopiston teologisiin opintoihin ja saimme jälleen todistaa valtavia raamatullisia ihmeitä, kuinka Herran väkevin profeetta Dr. David Ovuor julistaa parantumisen kaikille sairaille Jeesuksen väkevässä nimessä, niin tuhannet rammat ovat kävelleet, sokeiden silmät avautuneet, kuurojen korvat poksahtaneet auki kuulemaan, syöpäkasvaimet sulaneet pois, HIV-AIDS on parantunut monilta, monien lääkärien todistaessa nämä ihmeiksi. Täysin ilmaiseksi, ilman mitään maksuja. Hän vain julistaa asunnostaan Nairobista Jeesus on Herra -radion välityksellä, käskien rampoja nousemaan ja kävelemään, ja näiden Jeesuksen veren julistusten kautta aina Suomessa saakka ihmisiä on parantunut ja vapautunut. Muun muassa rampa 3,5-vuotias Eemi käveli Suomessa saakka, Niina nousi pyörätuolista, Annen syntymästään saakka ollut lukihäiriö parantui, kun Herra loi hänelle uudet aivot ja nyt hän lukee sujuvasti ja ymmärtää lukemansa. Tämä on historiallinen ja valtavan suuri ihme, ja Herrallehan ei ole mikään mahdotonta. Tämä on se historiallinen herätys, jonka Herra haluaisi tuoda myös Suomeen. Herran profeetta Dr. Ovuor on vieraillut Suomessa 4 kertaa eri kaupungeissa, ja Jumalan valtavassa voimassa ja auktoriteetissa kulkenut ympäri maailmaa juuri saapuen Brasiliasta, jossa hän oli Israelin suurlähetystön, Brasilian hallituksen ja pastorien yhdistysten presidenttien kutsumana julistaen Messiaan tulemusta ja pyytäen ihmisiä kääntymään pois synnistä, valmistaen kansakunnan Jeesuksen tuloon. Ja tämä on se, mitä Herra kaikkivaltias Jumala haluaisi tuoda myös Suomeen, tuoden Jumalan kirkkauden kauneuden ja voiman ja auktoriteetin. Kenia kuuntelee Herran ääntä ja Herra valmistaa heitä väkevällä tavalla Jeesuksen tulemukseen, jollaista ei ole nähty koko Raamatun historiassa, ja tämä on se ihme, jonka Suomikin voisi vielä haluta nähdä. Herätys tuo niin paljon hyötyjä ja etuja mukanaan ja ikuisen elämän Jumalan valtakunnassa. Tämä on parannuksen teon ja pyhyyden herätys, Jeesuksen veren ja ristin sanoma. Taivaan Jumala vierailee juuri nyt maailman kansakunnissa, rakkaat suomalaiset. Ei menetetä tätä kultaista mahdollisuutta kansakuntana, vaan liitytään mukaan ja valmistaudutaan ja kuunnellaan Herran ääntä, joka opettaa meille kaikkivaltiaan Israelin Jumalan ohjeistuksia, ja otetaan ne ohjeistukset vastaan ja ollaan kuuliaisia, jotta mekin voisimme nähdä suomalaisina Jumalan loistelijan valtakunnan. Suunnataan mekin korvamme Herran ääntä kohden, kun kansakunnat valmistautuvat nyt tosissaan. Todella itken kansakuntamme Suomen puolesta, kun näen kuinka paljon voittoa Kenian ja Brasilian kansakunnat ja muut kansakunnat tekevät juuri nyt lähestyessämme Messiaan loisteliasta tulemusta. Sillä ne kansakunnat, jotka tulevat heräämään pois tämän maailman rakkaudesta, syntielämästä, postmodernismista, tulevat pääsemään sisälle Jumalan loistelijaan kirkkaaseen valtakuntaan.
meidän tulee myös laittaa ylpeytemme syrjään ja alkaa nyt investoimaan ikuisuuteemme, koska kukaan suomalainen ei voi haluta viettää ikuisuuttaan helvetissä. Ja siksi on niin tärkeää vastaanottaa tämä väkevin herätys koko ihmiskunnan historiassa. Suomi on moderni, rikas teollisuusmaa, mutta pyydän, että palataan takaisin Herran, Jumalamme, Luojamme, Israelin Jumalan luokse. Raamattu sanoo, että jopa taivaan linnutkin tietävät niiden osoitetun aikansa kotiin paluulle. Joten, rakkaat suomalaiset, palataan mekin Luojamme luokse. Olemme juuri palanneet Keniasta takaisin tänne Pohjolaan ja todistimme, kuinka taivaan kanavat ja portit ovat kirjaimellisesti katsoen auki Keniassa. Ihmiset ovat nöyriä ja kuuliaisia Herran äänelle, ja Herran parantumisvoitelu virtaa. Herra Jahve puhuu suoraan taivaasta jatkuvasti taukoamatta, ja myös Suomen tulee kuulla, mitä Herra puhuu tässä hetkessä. Kansakuntia kehotetaan nyt erottautumaan tämän maailman menosta ja palaamaan Herran luojansa luokse, tekemään parannuksen ja kääntymään pois synneistään, valitsemaan vanhurskauden ja vaeltamaan pyhyydessä, vastaanottamaan Jeesuksen henkilökohtaisena pelastajaan ja Herranaan ja ollen kunnolla aidosti uudesti syntyneitä. Kaikki maailman asiat, jotka pidättelevät meitä löytämästä Jeesusta Kristusta Herraa, meidän luojaamme, ovat saatanan ansoja. Pyhä Raamattu sanoo, että kun Jeesus tulee, silloin myös ovi taivaaseen tullaan sulkemaan. Mutta juuri nyt ovi taivaaseen on vielä auki ja kansakunnat ovat kiireisiä kuunnellen Jumalan ääntä. Tämän maailman asiat, raha tai menestys uralla, joita niin paljon arvostamme Suomessa, eivät pysty pelastamaan meitä. Palataan siis takaisin nöyryyteen, siihen nöyrään henkeen, jota Herra niin paljon rakastaa ja arvostaa ja vaatii kansakunnilta, kun valmistaudumme Messiaan loisteliasta tulemusta varten. Jesaja 66 sanoo, mutta minä katson sen puoleen, joka on nöyrä, jolla on särjetty henki ja arka tunto minun sanani edessä. Pyhä Raamattu sanoi, että aivan kuten oli Nooan päivinä, niin tulee olemaan Messiaan tulemus. Ja voimme lukea Nooan päivistä ensimmäisestä Mooseksen kirjasta luvusta 7. Jakeessa 16 sanotaan, ja ne, jotka menivät sisälle, olivat koiras ja naaras kaikesta lihasta, niin kuin Jumala oli hänelle käskyn antanut. Ja Herra sulki oven hänen jälkeensä. Näemme, että Pyhä Raamattu sanoi, että aivan kuten oli Nooan päivinä, ihmiset ovat myös tänä päivänä, tässä sukupolvessa ja Suomessa. He eivät pitäneet pyhyydestä, he vihasivat vanhurskautta, turmeltuneisuus ja synti oli hyvin korkealla, väkivalta ja pahuus täytti maan, moraalittomuus, haureus, irstaus, seksuaalissynnit olivat normaaleja ja täyttivät ihmisten sydämet. Ollaan siis varovaisia, sillä jos katsomme sitä asiayhteyttä, missä Herra varoitti Nooan päivistä, niin se oli vastaus siihen kysymykseen, kun opetuslapset tulivat Jeesuksen luokse Öljymäellä ja kysyivät, että milloin sinä palaat ja mitkä tulevat olemaan sinun paluusi merkkejä. Ja nyt kun Nooan päivät ovat tulleet takaisin meidän aikaamme, niin meidän tulee myös Suomena valmistautua, koska nämä ovat niitä merkkejä, joista Herra varoitti meitä, kun näkisimme tämän päivän luopumuksen, turmeltuneisuuden, moraalittomuuden, jumalattomuuden, väkivallan maailmassa, niin silloin meidän tulisi olla valmiita. Herra lupasi myös sanassaan, että ennen kuin hän palaisi, myöhempi kirkkaus ja jälkimmäinen voitelu
tulisi Kristuksen seurakuntaan ja totisesti se, mitä saamme juuri nyt todistaa Keniassa, joka on leviämässä sieltä myös Brasiliaan ja muihin kansakuntiin, on sanoin kuvaamatonta ja käsittämätöntä. Kun yhden julistuksen kautta Jeesuksen nimessä rammat kävelevät tuhansittain ja ihmisiä tulee miljoonittain uskoon. Taivas avautuu yhden julistuksen kautta ja vapauttaa sateen kuivana kirkkaana kesäpäivänä. Rakas Suomen kansani, haluan teidän tietävän, että nämä suuret asiat, mitä tapahtuvat, ovat merkkejä, joista Pyhä Raamattu lupasi näille päiville juuri ennen Messiaan tulemusta. Kuten antisemitismi ja sodan tapahtumat Israelissa, joka on Jumalan lopun ajan kello. Herran loistelias ääni, joka valmistaa tietä, on nyt kiireinen ohjeistaessaan maailman kansakuntia Jeesuksen tulemukseen. Joten vastaan otetaan tämä sama herätys, Herran lähettämä sanan saattaja ja Jumalan ääni myös Suomeen valmistamaan meidät. Jeesus on tulossa. Valmistathan sydämesi kääntyen pois kaikesta synnistä ja vastaanottaen Jeesuksen elämäsi Herraksi. On tärkeää avata Raamattu ja lukea Raamattua joka päivä, aloittaen vaikka Johanneksen evankeliumista eteenpäin ja rukoilla Herraa Jeesuksen väkevässä nimessä päivittäisessä parannuksen teossa. Kun Jeesus tulee hakemaan ja evakuoimaan pyhän seurakuntansa taivaan turvaan ylöstempauksessa, ne uudesti syntyneet kristityt, jotka odottavat häntä hartaasti, herkeämättä ja valmistautuvat pyhyydessä, tai ovat kuolleet pyhinä kristittyinä, he tulevat nousemaan yläilmoihin hänen kanssaan, ja heille hän tulee antamaan uuden, kirkastuneen ruumiin, jossa ei ole enää kipua, ei kärsimystä, ei sairautta, ei surua. Taivaassa tulee olemaan ikuinen ilo ja autuus, kun taas samaan aikaan helvetissä on ikuinen tuli, kidutus, vaiva, tuska, ja sieltä ei koskaan pääse pois. Kummatkin paikat ovat todellisia, ikuisia paikkoja, joten Herra auttakoon meitä jokaista valmistautumaan nyt hyvin, sillä aika on lopussa ja olemaan osa tuota pyhää joukkoa, jonka Herra evakuoi taivaan turvaan, Jumalan karitsan hääaterialle, ja niin me saamme aina ja ikuisesti olla Herran kanssa. Siunattu kuuntelija, jos siis haluat vastaanottaa Jeesuksen elämäsi Herraksi, niin toista seuraava rukous sanoen: Herra Jeesus, tunnustan olevani syntinen. Kadun ja käännyn pois synnistä tänään. Pyydän pese minut puhtaaksi Jeesuksen kalliilla verellä. Teen parannuksen synneistäni ja vastaanotan sinut sydämeeni Herrakseni ja vapahtajakseni. Pyydän kirjoita nimeni karitsan elämän kirjaan ja lähetä minulle pyhä henkesi auttamaan minua elämään pyhyydessä. Vahvista sanasi sydämessäni ja varjele sydämeni Jeesuksen väkevässä nimessä. Olen uudesti syntynyt tänään. Aamen. Rukoilen vielä puolestanne. Rakas taivaallinen Isä, Jeesuksen väkevässä nimessä, kiitos armostasi ja rakkaudestasi ihmisiäsi kohtaan. Pyydän, että siunaat heitä, siunaa heitä pyhyydelläsi ja vanhurskaudellasi. Siunaa heidän terveyttään ja erota heidät kaikesta synnistä. Varjele ja suojele heidät ja heidän perheitään ja muista heitä, kun tulet hakemaan omiasi ja auta heitä valmistautumaan sinun tulosi, odottaen kestäväisenä sinun paluutasi, Jeesus. Jää johdattamaan jokaisen elämää, Jumala, sinun hyvän tahtosi mukaisesti, Jeesuksen väkevässä nimessä. Aamen. Kiitos paljon sinulle, että olet ollut mukana Kirje Suomelle -ohjelmassa,
jonka on tarjonnut teille kristillinen seurakunta, parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyö. Meihin voit ottaa myös yhteyttä ja annan pian puhelinnumeron, jos haluat rukousta tai keskustella hengellisistä asioista. Lisätietoa katson nettisivuilta jeesusontulossa.fi ja YouTube-kanavalta Jeesus on tulossa. Ja sydämellisesti tervetuloa myös Raamattua opettavaan seurakuntaan. Meillä on siunatut sunnuntai-kokoukset joka sunnuntaina kello 11 Helsingissä Kannelmäessä. Osoite on Vanhaisten tie 4C. Myöskin Jyväskylässä Sepän keskuksen toisessa kerroksessa, jonka osoite on Kyllikin katu 1. Sekä myös Kuopiossa ja Kotkassa siunattuja kotikokouksia, joihin olette kaikki sydämellisesti tervetulleita mukaan. Voit myös soittaa seuraavaan numeroon ja tiedustella lisää. Ja puhelinnumero on 045 604 02 88. Toistan vielä 045 604 02 88. Ja lisätietoa löytyy myös nettisivuilta jeesusontulossa.fi. Nimeni on Anna Anttila ja toivotan sinulle oikein runsasta Herran siunausta. Jeesus rakastaa sinua.